Meillä on tänään sellainen aihe kuin keskinäinen rakkaus. Kun ihminen tulee uskoon, hänet asetetaan Jumalan seurakuntaan, Jumalan perheen väkeen. Toisista uskovista tulee silloin hänen siskoja ja veljiä. Mä aikoinaan tulin uskoon, silloin oli vielä hyvin yleistä, että ihmiset toivotti toisilleen sanoen rauhaveli tai rauhasisko. Ja mä olin just tullut uskoon ja opettelin vasta suomen kielen ja opettelin suomen kielen aika lailla seurakunnan keskellä. Ja oppi tällaista kielenkäyttöä, hyvin sellaista hengellistä kielenkäyttöä. Mä sitten rupesin jossain vaiheessa mielemään, että jos mä joskus työpaikalla lipsahtaisin, rauhaveli, rauhasisko, kun tervehti työtavereita, mutta näin ei sittenkään käynyt. Mutta Jumala yhdistää meitä ja tekee meistä siskoja ja veljiä. Ja nyt mä haluan, että sä katselet pikkusen ympärille se, ketä täällä oikein on. Kuinka monta siskoa ja veljää sä sillä tavalla tunnet nimeltään? Me ollaan tällainen suurperhe kaupungissa, että meitä on aika monta ja siskoja ja veljää. Nämä on ne ihmiset, Jumala on antanut meille perheeksi, joiden kanssa me yhdessä kasvamme. Jos me emme olisi uskossa, me ei oltaisi mitenkään tekemisissä toistemme kanssa, hyvin todennäköisesti. Suurin osa meistä ei tuntisi toisensa eikä olisi toistensa kanssa tekemisessä. Mutta nyt kun me ollaan uskossa, me ollaan tutustuttu jollakin tasolla toisimme ja ollaan tutustuttu hyvin erilaisiin ihmisiin. Ja tämä on oikeasti mun mielestä seurakunnan sellainen rikkaus, että seurakunnassa on se koko elämän piiri. Siellä on vauvasta vaariin ihmisiä, kaikki ikäluokat, siellä on eri etnisiä ryhmiä, siellä on suomalaisia ja ulkomaalaisia, siellä on erilaisia sosiaalisia luokkia. Ihmiset, jotka muuten eivät ole kovin paljon kanssakäymisissä, mutta seurakunnassa nämä kaikki pannaan sekaisin ja niitä käsketään rakastamaan toinen toisiaan. Ja rakastaminenhan ei ole koskaan helppoa. Se on helppo silloin, kun ei ole yhteydessä toisten ihmisten kanssa. Mutta heti kun olet elävän ihmisen kanssa tekemisessä, niin rakastaminen ei ole helppoa. Te, jotka olette naimisissa ja joilla on lapsia, te tiedätte sen. Mutta jokainen tietää sen työpaikasta, koulupaikasta, että kun ihmisten kanssa ollaan tekemisessä, rakastaminen ei ole koskaan helppoa, koska ihmiset osaa olla ärsyttäviä. Jokainen meistä. Me osataan sen, että toinen on sellainen, joka puhuu sinut aivan pyöryksiin, eikä koskaan anna puheenvuoroa. Toinen on sellainen, joka myöhästyy joka paikasta, että on palaveri sovittu ja se tulee aina puoli tunti myöhässä. Ja sitten on niitä, jotka koskaan ei ota vastuuta, että antavat kaiken työn aina muille, että niin perheessä, että miksi mun pitää viedä roskat ja miksi se toinen ei koskaan tee. Ja me tiedetään sen, että miten me osataan ärsyttää toisia, että joku saattaa olla hyvin perusteellinen ihminen ja toisia ärsyttää, että eikö tämä voisi vähän helpommallakin tehdä. Ja toinen taas on niin suurpiirtein, että se alkaa tekemään suunnittelematta yhtään mitään. Joku on sanonut, että rakastaminen on elinikäinen prosessi. Se kestää koko tämän ihmiselämän ajan, että Jumala opettaa meitä rakastamaan ja se on myös meidän uskon elämän tarkoitus, niin kuin Johanneksen kirjassa sanotaan, että siinä meidän tarkoituksemme tulee täydelliseksi, kun me rakastamme toinen toisiaan. Oletko koskaan ajatellut, että siinä kun sä rakastat veljeä ja siskoa, että siinä tulee Jumalan kutsu sun elämässä täydelliseksi. Raamatussa on yksi apostoli, joka puhuu hyvin paljon rakkaudesta. Hän puhuu niin Jumalan rakkaudesta ja valosta ja pimeydestä. Ja yksi hänen teemoista oli se, että uskovien tulisi rakastaa toinen toisiaan. Tuleeko mieleen, kuka apostoleja tästä aiheesta kirjoitti erityisen paljon? No, Johannes. Johannes oli rakkauden apostoli. Ja luetaan kohta ensimmäisen Johanneksen kirjasta luvusta 4. Saarnateksti on luku 4, 7-21. Mutta ennen sitä vielä yhdestä toisesta kohdasta Johanneksen evankeliumista luvusta 17 jae 21. Siinä on kerrottu, että miksi tämä rakastaminen on niin tärkeää.
Jeesus viimeisessä rukouksessa maan päälle, ylipapillisessa rukouksessa sanoi näin: rukoilen, että he kaikki olisivat yhtä, että he olisivat meissä niin kuin sinä, Isä, olet minussa ja minä sinussa. Silloin maailma uskoo, että sinä lähetit minut. Keskinäisestä yhteydestä ja rakkaudesta maailma uskoo, että Jumala on lähettänyt Jeesuksen. Se auttaa, se konkretisoi ihmiselle sen, että Jumala on rakkaus ja Jumala on lähettänyt Jeesuksen. Kun me uskovat, osoitetaan sitä rakkautta niin lähimmäiselle, seurakunnan ulkopuolelle, puolella, kuin toinen toisellemme. Että se rakkaus puhuttelee ihmisiä ja siksi rakkaus on niin tärkeä. Mutta nyt me luetaan ensimmäinen Johanneksen kirje luvusta 4, jakesta 7 alkaen. Ja mä oon valinnut tänään sen ihan uusimman käännöksen, 2020 käännöksen. Se on ehkä erilainen käännös, kun se on välillä tottunut kuulemaan, mutta se myös välillä on hyvä lukea eri käännöksiä, koska meidän ajatukset, kun me aina luetaan vain samaa käännöstä, ne pysyy aina niissä samoissa uomissa, mutta kun sä luet vähän eri käännöstä, että tulee sellainen hoksahtus, että ai tätäkö tätä tarkoittaa, että jotain, mitä sä et ole ennen välttämättä ymmärtänyt, tulee ehkä ymmärrettäväksi. Rakkaat ystävät, rakastetaan toisiamme, sillä rakkaus on Jumalasta. Jokainen, joka rakastaa, on syntynyt Jumalasta ja tuntee hänet. Se, joka ei rakasta, ei ole oppinut tuntemaan Jumalaa, sillä Jumala on rakkaus. Juuri siinä Jumalan rakkaus näyttäytyy meille, että hän lähetti maailmaan ainoan poikansa, joka antaa meille elämään. Rakkaus ei johtu siitä, että me olemme rakastaneet Jumalaa. Rakkaus johtui siitä, että Jumala rakasti meitä ja lähetti poikansa sovittamaan meidän syntimme. Rakkaat ystävät, kun Jumala kerran on rakastanut meitä näin, pitää meidänkin rakasta toisiamme. Kukaan ei ole koskaan nähnyt Jumalaa, silti hän pysyy luonamme, jos rakastamme toisiamme. Näin hänen rakkautensa tarkoitus toteutuu meissä. Niin kuin äsken sanoin, näin hänen rakkautensa tarkoitus toteutuu meissä. Me pysymme Jumalassa ja Jumala meissä. Tiedämme sen siitä, että hän on antanut meille henkeään. Me todistamme, mitä olemme nähneet. Isä on lähettänyt poikansa maailman pelastajan. Kun joku tunnustaa Jeesuksen Jumalan pojaksi, Jumala pysyy hänessä ja hän Jumalassa. Me olemme oppineet tuntemaan Jumalan rakkauden meitä kohtaan ja uskomme siihen. Jumala on rakkaus. Kun joku pysyy rakkaudessa, hän pysyy Jumalassa ja Jumala hänessä. Näin me toteutamme rakkauden tarkoituksen ja voimme olla rohkeita tuomion päivänä. Olemmehan maailmassa Kristuksen kaltaisia. Rakkaudessa ei ole pelkoa, vaan täydellinen rakkaus karkottaa pelon. Pelko onkin jo rangaistus sinänsä, sillä pelokas ei ole tullut täydelliseksi rakkaudessa. Me rakastamme, koska Jumala on ensin rakastanut meitä. Jos joku väittää rakastavansa Jumalaa, mutta vihaa veljään tai sisartaan, hän valehtelee. Miten hän voisi rakastaa Jumalaa, jota ei ole nähnyt, kun ei rakasta edes lähimmäistään, jonka näkee? Jos rakastaa Jumalaa, pitää rakastaa myös veljään ja sisarian. Tämän käskyn olemme Jumalalta saaneet. Niin kuin sanon, rakastaminen ei ole helppoa. Ja ennen kuin voi rakastaa, täytyy tulla itse rakastetuksi. Ja Raamattu tekee tässä tekstissä hyvin selväksi sitä, että Jumala on ensin rakastanut meitä. Ja siinä ei ollut mitään, mitä me oltaisiin ansaittu tai yritetty. Ei hän rakastanut meitä sen takia, että me etsimme häntä tai kunnioitimme häntä tai olimme kiinnostuneita hänestä, vaan hän rakasti, koska hän on luonut meidät ja oman kuvansa kaltaiseksi ja hän haluaa olla yhteydessä meihin. Hän rakasti meitä ilman ehtoja. Ja roomalaiskirjassa sen sanotaan jopa niin, että Jumala rakasti meitä jo silloin, kun me vielä olimme syntisiä. Ja kuinka paljon enemmän hän rakastaa meitä nyt, kun me olemme sovitettuja Jeesuksen kanssa. Mutta jos silloin, kun sä vielä olit syntinen, Jumala rakasti sinua ja kutsui sinut oman perheeseen.
hän todisti sen rakkauden antamalla oman poikansa kuolemaan meidän syntiemme tähden. Että niin kuin tiedämme, sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa. Se oli Jumalan tapa osoittaa rakkautensa meille. Ja lisäksi hän todisti sen niin, tässä tekstissä sanottiin, että hän antoi meille henkensä sisimpäämme asumaan. Ja roomalaiskirjassa sanotaan, että tämä henki meissä huutaa Abba, Isä. Me tulemme uskoon, Jumalan henki tulee meihin asumaan ja syntyy se yhteys Jumalan kanssa niin, että meidän henki siellä sisällä rukoilee ja tajuaa, että mulla on iskä taivassa, jota mä voin rukoilla, että hän on Jumala, joka mua rakastaa ja pitää minusta huolen. Ja tässä tekstissä sanottiin, että sillä Jumala on rakkaus. Nyt tämä maailma kääntää tämän lauseen toisinpäin ja kääntää sen näin, että rakkaus on Jumala. Mutta näinhän asia ei mene, että Jumala on rakkaus eikä rakkaus ole Jumala, että ne ei ole sama asia. Ja näin maailma vääristää meidän ajatukset rakkaudesta. Maailma ajattelee rakkautta asiana, joka tuntuu hyvältä. Ja moni on valmis luopumaan moraalisista periaatteista tällaista rakkauden edessä ajatellen, että eihän se voi olla väärissä, kun me niin rakastamme toisiamme. Eihän se voi olla väärässä. Mutta kysymys saattakin olla vain itsekyydestä. Jumalan rakkaus ei ole sellainen. Todellinen rakkaus on niin kuin Jumala. Ja Jumalasta sanotaan, että hän on pyhä, hän on oikeudenmukainen ja hän täydellinen. Ja meidän tulee oppia rakastamaan niin kuin hän rakastaa. Pyytettömästi ja uhrautuvasti toisia ihmisiä. No sitten tässä annettiin kehotuksen, että rakastakaa toisianne. Ja tässä tekstissä käytettiin tällaisia ilmaisuja, ja Johannes käyttää välillä aika sellaista suoraa puhetta ja aika sellaista rohkeatakin puhetta, joka saattaa välillä loukata meitä. Hän sanoi näin, että rakastetaan toisiamme, sillä rakkaus on Jumalasta. Ja sitten hän sanoi, joka rakastaa on syntynyt Jumalasta. Merkki siitä, että sä oot syntynyt Jumalasta, on se, että sä alat rakastamaan ihmisiä. Ja se on monen nuoren uskovan kokemus, kun ne tulee uskoon, että yhtäkkiä ne eivät enää vain ajattele itseään, vaan ne alkaa ajattelemaan myös lähimmäisiä ja toisia ihmisiä. Ja sitten sanotaan, joka ei rakasta, ei tunne Jumalaa. Tämä on aika paha, eikö ole? Ja me helposti tämmöisiä jakeita otetaan sitten, no en minä kovin paljon rakasta, että en minä varmaan tunne Jumalaa. Mutta tämä ei ole varmaan tämä jaen tarkoitus syyllistää meitä tai muuta, mutta näin Johannes kirjoittaa. Ja sitten hän sanoi, että kun me rakastamme, Jumala pysyy luonamme, kun rakastamme toisiamme. Jumala pysyy siellä, missä rakastetaan toisia, niin siinä Jumala on heidän keskellä ja pysyy luonana. Ja äsken jo sanoi, näin rakkauden tarkoitus toteutuu meissä, kun me rakastamme veljämme. Ja sitten oli aika sellainen kova väittämä, että jos joku väittää rakastavansa Jumalaa, mutta vihaa veljään, hän on valehtelija. Ouch. Aika paha, eikö ole? Eikö me välillä vähän suututaan toinen toisillemme ja olla vähän huonolla mielellä toista kohtaan ja ja joskus saattaa ihan uskovienkin keskellä olla riitoja ja vihaa. Johannes 2 ja 15, ensimmäinen Johannes 2 ja 15 sanoi, joka vihaa veljeään on murhaaja. Vielä pahempi, kovemmin sanottu. Johannes käyttää paljon sellaista, voisiko sanoa liioittelua tai hyperboola sitä kutsutaan, joka haluaa tähdentää sitä pointtia, kuinka tärkeä on rakastaa ihmisiä. Hän käyttää sellaisia argumentteja, että sanoo näin, että miten sinä voit välittää rakastavasi Jumalaa, jota et ole nähnyt, kun et rakasta veljeä, jota olet nähnyt. Onhan nyt helpompi rakastaa Tonia, joka mä näen, jonka kanssa on tekemisessä, kuin Jumala, jota mä en ole koskaan nähnyt, joka on tietyllä tavalla abstraktia, vaikka hän on lähellä, mutta välillä tuntuu myös etäiseltä ja ei tiedä millainen hän on. Että tietysti tunteellisesti voi ajatella, että Jumala, mä rakastan sua, mutta se näkyy teoissa, se rakastaminen. Rakkaus ei ole sentimentaalinen tunne, vaan se on hyvin konkreettisia tekoja.
niin kuin Jumala osoitti rakkautensa siinä, että hän lähetti oman poikansa. Kuinka moni teistä osaa ulkoa Johannes 3.16? Siellä monien käsi. Mutta kuinka moni teistä osaa ulkoa ensimmäinen Johannes 3.16? Puhuu pikkusen samasta asiasta, mutta tulee kunnolla kohti. Siinä nimittäin sanotaan näin. Olemme oppineet tuntemaan rakkauden siitä, että Jeesus antoi henkensä meidän puolestamme. Vähän niin kuin 3.16, Johannes 3.16. Niinpä meilläkin on velvollisuus antaa henkemme, veljemme ja sisaremme puolesta. Ouch. Näinkö paljon pitää rakastaa, että pitää jopa antaa henkensä toisten puolesta? Aikoinaan amerikkalaiset oli vankileirillä Japanissa, siellä Kvaijoen siltaa rakentamassa, ja siellä oli paljon uskovia. Ja Ernest Gordon on tästä kirjoittanut sellaisen kirjan kuin Kvaijoen silta. Ja hän kertoi yhden tapauksen, kun he rakensivat siltä, että heidän illalla piti aina palauttaa ne lapiot, joilla he olivat työtä tehneet. Ja erään kerran tapahtui sellainen juttu, että kun ne lapiot laskettiin, yksi lapio puuttuu. Ja tämä komentaja suuttui aivan silmittömästi ja sanoi, että jos syyllinen ei tunnusta, että on ottanut sen lapioon, minä tapaan teidät kaikki. Ja sitten eräs mies astui eteen ja komentaja löi sen siltä istumelta kuoliaksi. Ja kohta japanilainen sotilas tuli takaisin ja sanoi, että se olikin vain laskuvirhe, että kaikki lapiot on tallessa. Tämä yksi mies uhrasi itsensä toisten puolesta, koska hän tiesi, että komentaja tarkoitti, mikä sanoi, että hän olisi tappanut kaikki. Se on äärimmäinen tapaus rakkaudesta. Mutta mä haluan tähän loppuun ihan muutamia sellaisia konkreettisia asioita tuoda esille, miten me voidaan rakastaa toinen toisiamme tai veljeämme ja sisaremme. Yksi asia se, että sä voit rakastaa veljeä ja sisarta antamalle hänelle anteeksi silloin, kun hän on rikkonut sua vastaan. Jeesus sanoi Matteus 6 ja 14 ja 15, jos siis annatte ihmisille anteeksi heidän pahat tekonsa, anta taivaallinen isännekin anteeksi teille. Mutta jos ette anna ihmisille anteeksi, ei taivaallinen isännekään anna anteeksi teidän pahoja tekoja. Tämä on minusta aika vaativa jae. Ja anteeksi antaminen, se on hyvin vaikea asia. Toki se riippuu hyvin paljon, kuinka iso se loukkaus on. Että on pieneitä rikkeitä, on vähän suurempia loukkauksia ja sitten on ihan kovia väärinkäytöksiä. Ja niissä kaikissa se anteeksi antaminen on pikkusen erilainen prosessi. Mutta Raamattu tähdentää, miten tärkeä anteeksi antaminen on meidän omaan hyvinvointimme ja myös sen toisen hyvinvoinnin tähden, että me päästetään toista vapaaksi sitä velasta. En väitä, että se on helppoa ja joskus pitää jutella asioita ja pitää myös konfrontoida toista, jos toinen on rikkonut, mutta on hyvä sopia asioita ja laittaa asioita kuntoon toisen ihmisen kanssa. Jeesus kertoo sellaisen kertomuksen suuresta velallisesta, joka sai suuren velan anteeksi. Ja sitten hän ei ollut valmis antamaan lähimmäiselle pienen velan anteeksi. Ja se, mitä Jeesus halusi sillä sanoa, että on se, että me kaikki ollaan kuin se suuri velallinen. Me kaikki ollaan Jumalan edessä saatu suuren velan anteeksi. Ja siksi meidän tulisi myös antaa toinen toisillemme ne pienet rikkeet anteeksi, jolla toiset rikkovat meitä vastaan. Ja jos on joskus tuntuu vaikealta antaa toiselle anteeksi, niin kato vaikka oman puseron sisälle ja kato, kuinka monta kertaa sinä olet rikkonut toisia ihmisiä vastaan ja kuinka monta kertaa olet rikkonut Jumala vastaan. Kuinka monta kertaa Jumala on antanut sulle anteeksi? Onko hän koskaan pidättänyt sinulta anteeksi antamuksen, kun olet sitä häneltä pyytänyt? Ja samalla tavalla meidän tulisi myös armahtaa toinen toisiamme, veljäämme ja sisariamme. Toinen asia, miten me voidaan konkreettisesti osoittaa rakkautta, löytyy ensimmäinen Johannes 3 ja 17. Miten Jumalan rakkaus voisi pysyä kenessäkään hyväosaisessa, joka sulkee sydämensä puutetta kärsivältä veljeltään tai sisareltaan?
Me voidaan osoittaa rakkautta konkreettisesti auttamalla niitä, joilla on puutetta. Suomessa me ollaan se ulkoistaneet Kelalle ja ajatellaan Kelaa hoitaa kaikki meidän ongelmamme. Ja näin me olemme luopuneet lähimmäiseen rakkaudesta ja ajatellaan, että me tuolta Kelalta kysymässä tai diakoniatoimistosta. Mutta näinhän se ei toimi, että me tiedetään, että tässäkin maassa on paljon puutetta kärsiviä, jotka tarvitsevat ihan konkreettisesti välillä taloudellisesta apua, välillä sitä, että autetaan jossakin työtehtävässä tai jossakin muussa asioissa. Ja Jumala haluaa meissä taas herättää sitä lähimmäisen rakkautta, että me huomamme ihmisiä, jotka tarvitsevat apua. Ja mä tiedän, että sitä tapahtuu paljon seurakunnan keskellä. Ja me ollaan tietoisesti tehty sellaisen päätöksen, että meillä ei ole sellaista rahastoa, että ihmiset voi tulla pyytämään seurakunnalta rahaa, kun on puutetta. Kahdesta syystä. Ensinnäkin seurakunnan talous on koko ajan muutenkin jo miinuksella, ja ne summat on niin isoja, mikä ihmiset tarvitsevat, että meillä ei olisi tarpeeksi rahaa siihen. Ja toinen on se, että siihen tarvitsisi ihan oma henkilö, joka paneutuu siihen ihmisten todellisen tilanteen, mitä kaikki siinä on, että mitä hän tarvitsee. Ja kolmas syy on se, että me uskomme lähimmäiseen rakkauteen, että me autamme toinen toisiamme, että Jumala vaikuttaa meidän sydämessä sellaista aulista antamista ja sitä, että me halutaan auttaa ihmisiä. Koska on aika helppo laittaa se jollekin seurakunnalle tai diakonitoimistolle, ne hoitaa sen. Ei mun tarvitse sitä hoitaa. Se on sellainen asia, joka kuuluu jokaiselle uskovalle. Ja Jeesus viimeisessä tuomiossa puhuu, että te kävitte minua katsomassa. Ja niin edespäin, että kun ihmiset seisovat siellä tuomioistuimen edessä, että Jumala haluaa meitä jokaista rohkaista auttamaan niitä, jotka ovat avun tarpeessa. Kerran eräs seurakuntalainen tuli pastorin luokse ja sanoi, että mulle sattui eilen sellainen tilanne, että mä tapasin yhden ihmisen, jolla oli hirveästi vaikeuksia ja se tarvitsi apua. Ja mä yritin soittaa sulle ja mä yritin soittaa seurakunnan toimistoon, enkä saanut ketään kiinni. Ja no, lopulta sitten itse autoin sitä vähän. Ja sitten hän kysyi pastorilta, että eikö seurakunnan pitäisi auttaa näitä ihmisiä. Pastori oli hetken hiljaa ja sanoi, että minusta ihan kuulosti siltä, että seurakunta auttoi tuota ihmistä. Ja tämä on se, mitä meidän pitää ymmärtää, että me kaikki olemme seurakunta. Seurakunta ei ole joku rakennus tai seurakunnan työntekijä tai joku muuta, vaan me kaikki olemme Jumalan seurakunta. No, kolmas asia on sellainen, että me rakastamme veljejä ja sisaria myös sillä tavalla, että me välillä ohjataan ihmistä oikeaan suuntaan tai nuhdellaan toista. Jaakob 5 ja 19-20. Jos joku teistä eksyy totuudesta ja toinen ohjaa hänet takaisin, niin tietäkää tämä veljet ja sisaret, joka palauttaa syntisen harha teiltä, pelastaa hänet kuolemasta ja peittää monetkin synnit. Meidän ei tule katsoa toinen toistamme syntiä vain läpi sormiin, vaan meidän tulee myös ohjata ihmisiä oikeaan suuntaan ja kasvamaan Jumalan tuntemisessa ja elämän oikein Jumalan sanan mukaisesti. Ja tämä on sellainen hyvin herkkä ja arka alue, että miten nuhdellaan tai miten me voidaan puuttua toisen elämään ja kenellä on lupa puuttua toisen elämään. Ja sanoisin näin, että ensinnäkin se täytyy aina tapahtua rakkaudesta ja oikealla asenteella. Ja toiseksi sanoisin myös näin, että sinulla täytyy olla suhde siihen henkilöön ennen kuin hän sua kuuntelee tai sulla on lupa ojentaa sitä. Että jos tuut vain ihan ulkopuolelle ja sanoo, että sä teet tuota ja tuota, niin todennäköisesti toinen vain loukkaantuu eikä ota sinä sanomaan vastaan. Ja näissä tilanteissa täytyy aina rukoilla, että Jumala antaa viisautta. Ja niin kuin viime viikollakin sanoin, että ei kiinnitetään huomiota vain ihmisten ulkonaisiin syntiin. Koska asia on niin, että ihmisillä on monta kertaa niin syvä kipu elämässä, joka näyttäytyy ulospäin riippuvuutena tai erilaisilla päihteillä tai tällaisella asialla, joihin ne pakenevat sitä riippuvuutta.
Jos sä oikeasti rakastaisit häntä ja tutustuisit siihen henkilöön ja kuuntelisit, mikä on sen ihmisen tarina ja miksi hän käyttäytyy niin kuin hän käyttäytyy, ehkä sinä voisit olla se henkilö, joka on osa sitä parannemisprosessia hänen elämässään. Ja viimeinen asia, mikä haluan tuoda esille, on se, että toisten rakastamista on ajan antamista toiselle. Ja tämä, kun me eletään länsimaissa nykyään sellaista aikaa, että ihmiset on äärettömän väsyneitä, ne on äärettömän kiireisiä jostain syystä, ja vaikka meillä on kaikki vempaimia, joiden pitäisi helpottaa meidän elämää, että ei tarvitse ne pyykkilaudalla pestä pyykkiä, ja on koneita, ja tietokonetkin on helpottanut, ainakin pitänyt helpottaa meidän elämää monella tavalla, ja älykännykät ja niin edespäin, mutta jostain syystä me ollaan hyvin kiireisiä, ja meillä ei taho riittää aika toinen toisillemme. Teepä itsellesi tällaisen kysymyksen, että kuinka usein olet miettinyt, että pitäisipä käydä tuonkin ihmisen luona kylään? Tai kun me esitämme toinen toisillemme kyläkutsua, että tuu joskus käymään. Mehän tiedetään, että se ei tapahdu. Eihän se tapahtu, jos on joskus. Jos se ei ole kalenterissa ja sanottu, että tuu ensi viikolla käymään, niin voi sanoa kyllä tai ei. Mutta jos se jää vain, että tuu joskus käymään, että miettikää nyt tämä meidän elämän piiri, että meillä on tosi hienoja taloja, me saatetaan asua hienossa talossa ja me saatetaan olla aivan yksin siinä. Kukaan ei käy kylässä, että olisi tilaa jakaa, pitää pienryhmä tai kotikokouksia tai jotain, mutta me emme saa sitä aikaan. Me ollaan sitä mietitty, että pitäisi käydä ja pitäisi soittaa tuolle, mutta se on niin äärettömän vaikeaa. Ja mä haluan rohkaista meitä, että jos sulla on joku henkilö mielessä, että tee se päätös, mä soitan sille tänään. Mä soitan sille ja mä käyn kylässä ja sovitan aika, milloin tavataan. Kyllä sitä täytyy riittää sitä aikaa. Niin kuin sanon, että toista viikko sitten olin siellä Sirpan luona sairaalan vuoten äärellä. On hienoa nähdä, että romaanit on kaikki paikalla. Ne tulee kaukaa, kun ihminen on kuolemaisillaan, niin kaikki tulee paikalle ja ovat siellä sen koko viikon tai pitempäkin aikaan ovat siellä läsnä sairaalassa ja käyvät katsomassa. Ja me kaikki tiedämme sen, että kun ihminen on kuolemaisillaan, että ei hän halua enää nähdä omia saavutuksia, mikä omat diplomit ja mitaalit, mikä on kenties saavutettu täällä elämässä, hän haluaa olla ihmisten kanssa ja haluaa vielä nähdä niitä rakkaita ihmisiä. Ja miksi kuitenkin tässä ajassa ihmiset vetävät aina toisen korren, että kaikki muu on jotenkin tärkeämpi. Kaikki muut rienot ja menot ja työt ja tehtävät on aina tärkeimmät kuin ihmiset. Mä uskon, että Jumala haluaa herättää meitä rakastamaan ihmisiä ja viettämään aikaa ihmisten kanssa. Että me tehdään sitä aikaa ja sitä aikaa on. Meillä kaikilla on yhtä paljon aikaa ja me voidaan se tietyllä tavalla priorisoida. Johannes kirjoitti, rakkaat ystävät, rakastetaan toisiamme, sillä rakkaus on Jumalalta. Taivellinen Isä, kiitos siitä, että sä opetat meitä rakastamaan toinen toisiamme. Ja mä halutaan kiittää sua tänä aamuna siitä, että sä jälleen muistutit meitä siitä, kuinka paljon sinä rakastat meitä. Sä annoit sen, mikä oli sinulle kaikista rakkainta, sun oma poikasi, kuolemaan meidän syntimme tähden ja sovittamaan meidät itsesi kanssa. Ja sä annot oman henkesi meihin ja vuodatit rakkautesi meidänkin sydämemme. Ja Herra, mä pyydän, että sä opetat meitä rakastamaan toinen toisiamme. Jos täällä on henkilöitä, joilla on kaunaa jotakuta toista vastaan, mä pyydän, että sä annat voiman antaa anteeksi. Voiman sopia, jutella asioista ja kiitos, että sä annat meille sen voiman, kun me vilpittömästi halutaan antaa anteeksi ja halutaan lähteä siihen prosessiin. Herra, jos täällä on ihmisiä, jotka kokevat yksinäisyyttä, mä rukoilen, että hekin saisivat rohkeuden soittaa jollekin tai mennä myös jonkun luokse. Ja sä voit myös lähettää ihmisiä toisten luokse, että ihmisten ei tarvitsisi olla niin yksin tänä aikana. Ja Herra, jos meidän ympärillä on ihmisiä, jotka tarvitsevat ihan konkreettisesti meidän apua,
talousasioissa tai muissa asioissa, niin avaa meidän silmät näkemään ja avaa meidän sydämemme auttamaan toinen toisiamme. Kiitos Jeesus, että rakkaus on sinusta ja sä haluat opettaa meitä rakastamaan toinen toisiamme.